Kia Rio, pieni auto. Miten tämä auto soveltuu maanteille ja matka-ajoon? No eihän se maantieajo tietysti tällaisen auton ihan ominta ympäristöä ole. Tehoa on aika rajallisesti. Tasanopeudella pystyy ihan kivasti köröttelemään, mutta sitten kun ohituksia yrittää, niin toki tuntee, että voimaa ei hirveästi ole. Suuntavakaus on sinällään ihan kunnossa, että kyllä tällä pärjää, kun ei lähde isottelemaan ihan kovilla nopeuksilla. Entäs sitten kaupunkipyörittely? Kaupunki on tietysti vähän enemmän ominta aluetta tai omaa aluetta tällaiselle autolle. Täytyy sanoa, että ketteryys on ihan normitasolla ihan asiallista. Ohjauksessa on tosin vähän sellaista laiskuutta, se ei palauta tämmöisessä ryömintänopeuksissa ihan kunnolla. Tosin tilanne paranee sitten heti, kun nopeus kasvaa. Ja ohjauksesta muuten pitää sanoa, että se ei ehkä ole ihan niitä kaikkein tunnokkaimpia, että se on tavallaan ratin kääntämisen nopeus ja kääntökulma, ei muuta vastetta, mutta nämä on ehkä sellaisia asioita, joihin keskivertoauto ei kuitenkaan niin hirveän voimakkaasti kiinnitä huomiota. Ja tähän loppuun otetaan yhteenveto uudistuneesta Kia Riosta. Vaikka tässä aiemmin tuli kritiikkiäkin annettua, niin periaatteessa en ihmettele yhtä, että Rio on myynyt niinkin hyvin kuin se on myynyt, koska monissa autossahan on tavoiteltu sellaista ehkä keinotekostakin nuorekkuutta, vähän futuristista muotoilua ja tällaista. Ja tämä on hillitympi versio ilman muuta. Ja ehkä se vetoaa ennen kaikkea vähän varttuneempiin ostajiin, jotka ennen kaikkea sitten uusia autoja nimenomaan ostaa. Ja voisi sanoa, että tämä sopii ehkä sellaisille ostajille, jotka ei enää välttämättä niin suorituskykyä hirveästi arvosta. Toisaalta ei tarvitse tilaa, koska on saattanut lapset lentää kotoa pois ja näin päin pois. Eli peruskulkupeli ihan tavalliseen tarpeeseen. Kaikki ei tietysti tässä hintaluokassa ja kokoluokassa voi saada, ja tämmöinen tietty pikkuautomaisuus esimerkiksi tuntuu, sanotaan, kovana sisämeluna, vaatimattomana suorituskykynä ainakin tässä pienempitehoisessa bensakoneessa ja jonkunnäköisenä muovisuutena, ei voi sanoa halpisleimana, mutta tietysti luksustakaan ei tällä rahalla voi saada. Mut hyviä puolia, tilaa on kuitenkin myöskin takaistuimella, kohtuullinen tavaratila ja tässä EX-versiossa sitten mukavasti myöskin varusteita, niin kuin vakionopeuden säädin, peruutustutka, lämmitettävä ratti ja vielä pyyhiten sadetunnisten. Eli tämmöinen, niin kuin moneen kertaan jo tuli todettua, niin asiallinen peruspaketti.